No minä lienen synnistä nyt sitä itsekin sitä nyt on. Ja vaikka yhden markan vain, joka synnistä sai, nyt on raha vino pino aina kainaloon. Hei! Ja nyt mä muistan niin, kuinka varoiteltiin. Usko tekijöihin vain, älä puhujiin. Ja jos halpaan meet, silloin muista kenties. Ei se mitään tee, se vain huhuilee. Tämä huhupuhemies, tämä meidän huhupuhemies. Tämä meidän huhupuhemies. Meidän ikki oma huhupuhemies. Kuinka julista hän saa hyvää sanomaa. Koska spanielin silmissään on pelkkää saatanaa. Heitä legendaa. Tosi lohduttavaa, aika ajoin testamenteihinsä sekoaa. Oli kellarissa taivas ja keittiössä maa. Puhemies hän painoi TV-nappulaa. Hän puhuu ja puhuu ja puhuu ja puhuu. Ja se ompelu seuraa kyllä kiinnostaa. Nostaa, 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 nostaa. Synnistä sain. Nyt on raha, vino, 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 vino.